No niin, hyvät ystävät, tulkaa vaan peremmälle ja hyvää jouluaattoa. Meillä on täällä vaan Armonkalliolla yksi joulupäivän tilaisuus, niin samalla juhlitaan joulua ja toivotellaan hyvää joulua. Ja tässä Jumalan palveluksessakin meillä on vähän yhdistetty noita joulujumalan palvelusten elementtejä. Tuomo on tuolla kanttorin paikalla ja aloitetaan kohta tuolla kynttilänsytytyslaululla 13. Kipa valmistautuu sytyttämään, mutta rukoillaan ekaan. Kiitos Jeesus siitä, että saamme tänään sinun syntymäsi juhlaa muistaa täällä Armonkalliolla. Siunaa meitä kaikkia ja anna joulun rauha ja siunaus jokaiselle meille henkilökohtaisesti. Jeesus, sinun nimessäsi ja sinun kauttasi. Amen. Otetaan pikkasen kipaa, että... No niin, nyt voi aloittaa. Nyt sytytämme kynttilän, se vieppi leimatkaan. Me odotamme Jeesusta, se messä nukkumaan. Ja jatketaan tuolla virrellä 27. Kuumartamaan tulkaa, ja kuumartamaan
Juhlaa joulun aikaa. Onko joku teistä, kun täällä on lapsia, niin laittanut lintulaudan tai vaikka vanhempi ihminen lintulaudan omalle pihalle? Joku saattaa olla laittanut, mutta ei kaikilla taida ollut. Luen kohta pienen pätkän täältä psalmista 36 ja siinä sanotaan jotain eläimiin liittyvää. Voit kuunnella, mitä siellä sanotaan. Herra, sinun armosi ulottuu taivaisiin, sinun totuutesi pilviin asti. Sinun vanhurskautesi on kuin Jumalan vuoret, sinun tuomiosi niin kuin suuri syvyys. Ihmistä ja eläintä sinä autat, Herra. Kuinka kallis on sinun armosi, Jumala, ihmislapset etsivät sinun siipiesi suojaa. Heidät ravitaan sinun huoneesi lihavuudella. Sinä annat heidän juoda suloisuutesi virrasta, sillä sinun tykönäsi on elämän lähde, sinun valkeudessasi me näemme valkeuden. Pyhä Raamattu sanoi, että Jumala auttaa ihmistä ja eläintä. Ja monesti Jumalan apua ja huolenpitoa kuvataan sillä, miten Jumala voi kätkeä meidät siipiensä suojaan. Ennen kuin Jumala kuitenkaan puhuu siitä, miten hän ihmistä ja eläintä auttaa, niin hän sanoo, että, tai Jumalasta sanotaan, että sinun vanhurskautesi on kuin vuoret, sinun tuomiosi niin kuin suuri syvyys. Jumala auttaa ihmistä ja eläintä antamalla oikeat tuomiot. Eli se tarkoittaa sitä, että Jumala on oikeudenmukainen. Hän ei hyväksy vääryyttä. Jouluevankeliumissa kuullaan se tapa, miten Jumala ratkaisee sen ongelman, että maailmassa on paljon vääryyttä ja pahuutta. Kuulemme sen, miten Jumala astuu alas. Ei mene sinne ihmisten komeisiin linnoihin, vaan syntyy keskelle köyhyyttä, luultavasti aika hämärään eläinsuojaan ja todennäköisesti aika likaisienkin olojen keskelle, ainakin nykyisten synnytyslaitoksiin liittyvien hygieniamääräysten mukaan tuo paikka oli varmaan nykymittareilla myös likainen. Ja se, että Jumala tekee näin, syntyy eläinsuojaan, se viestittää siitä, että Jumala haluaa nostaa sen, joka on painettu alas ja palauttaa sille, joka ihmisten silmissä on arvoton, arvon Jumalan kautta. Jouluna pieni ja hauras on kaunista ja Jumalan pyhyys tulee ihmisen arjen keskelle. Samalla kun joulutarinaa, joulun kertomusta, todistusta ensimmäisestä joulusta näin kuvataan kauniilla tavalla ja herkälläkin tavalla, niin samalla tämä kuvaus on meille kutsua synnin tunnustukseen. Eikö tämä muistutakin meitä siitä, että meilläkin on se vaara, että me saatamme kulkea lähimmäistemme ohi, sellaisten ihmisten ohi, joiden tähden Kristus on syntynyt tähän maailmaan, joiden tähden hän on kärsinyt ja kuollut. Ja myös meillä on se sama riski, että mekin saatamme laittaa majatalon oven kiinni, niin kuin tapahtui Jeesuksen äiti Marialle ja Joosefille, kun he etsi sijaa, missä synnyttää tuo pieni Jeesus-lapsi. Meidän onneksemme Jumala toimii toisin. Jumala ei lyö ovea nenän edestä kiinni eikä väisty alhaisiakaan oloja. Ihmistä ja eläintä sinä autat, sanoo Herra. Tai sanotaan meidän Herrastamme, todistetaan meidän Herrastamme.
Vaikka me olemme joskus ja liiankin usein sokeita toistemme kyyneleille, niin Jumala ne kaikki laskee. Ja hän tietää myös kaikki varpuset jouluaamuna, niin kuin meidän suomalaisessa joululaulussa lauletaan, varpusesta jouluaamuna. Tällaisella lempeillä kuvilla ja kauniilla kuvilla meitä kutsutaan nyt jouluaattona sydämen tutkiskeluun. Meille kerrotaan, että meille on syntynyt tänään seimen lapsi, joka on samalla vapahtaja, heikkojen ja syntisten auttaja ja pelastaja. Käykäämme siis yhteiseen rukoushuokaukseen synnitunnustuksen numero 709 sanoilla. Herra, joka näet kaiken ja jolta kukaan ei voi salata mitään, sinä olet sanonut, etten tahdo syntisen kuolemaa, vaan odotat, että hän kääntyy ja saa elää. Katso minuun, armahda minua ja anna kaikki syntini anteeksi. Auta minua olemaan elävä jäsen seurakunnassasi, olethan minut kalliisti lunasta. Tahdon luottaa yksin sinun laupeuteesi ja olla siellä, missä julistetaan armon ja sovituksen sanaa. Jumalan sana meille vakuuttaa. Tämä sana on varma ja vastaanottamisen arvoinen. Kristus Jeesus on tullut maailmaan pelastamaan syntisiä, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tämän työnsä, ristin työn tähden, Jeesus sanoo sinulle, tänäkin jouluna, ystäväni, ole rohkealla ja turvallisella mielellä. Sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi ja tämän synninpäästön julistan sinulle Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Amen, amen, amen. Herra, armahda meitä. Kristus, maailmalla rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Me kiitämme sinua, me sinua rukoilemme, me ylistämme ja kunnioitamme. Oh,
Hiljennytään rukoukseen. Herra meidän Jumalamme, sinussa meillä on ilon ja kiitoksen lähde. Sinä lähetit ainoan poikasi valoksi meidän pimeään maailmaamme. Valaise pojassasi Jeesuksessa meidänkin maailmamme, sydämemme, kotimme. Täytä meidät ilollasi ja rauhallasi. Lahjoita meille ja koko seurakunnallesi siunattu joulun aika ja juhla. Tätä rukoilemme Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme ja vapahtiamme nimessä. Amen, amen. Ja nyt saamme kuulla päivän lukukappaletta vanhasta testamentista Miikan kirjan 5. luvusta ja Iida on luvannut tulla sitä meille lukemaan. Mutta sinä Betlehem, Efrata, joka olet vähäinen olemaan Juudan sukujen joukossa, sinusta minulle tulee se, joka on oleva hallitsija Israelissa, jonka alkuperä on muinaisuudesta, iankaikkisista ajoista. Sen tähden Herra antaa heidät alttiiksi siihen aikaan asti, jolloin synnyttäjä on synnyttänyt. Silloin jäljelle jääneet hänen veljistänsä palajavat israelilaisten luokse, ja hän on astuva esiin ja kaitseva Herran voimassa, Herran Jumalansa nimen valtasuuruudessa. Ja he asuvat alallansa, sillä silloin hän on oleva suuri Hamaan maan äärin saakka, ja hän on oleva rauha. Tämä on Jumalan sana. Jumala, kiitos. Kaikkien taivassakin.
Nyt saamme nousta kuulemaan päivän jouluaaton evankeliumitekstiä Luukkaan evankeliumin toisesta luvusta, siitä ensimmäiset 14 jaetta. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Tämä verolle pano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaa kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän, kun oli Daavidin huonetta ja sukua, verolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli, ja hän synnytti pojan esikoisensa, ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut sijaa majatalossa. Ja sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään, ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Heille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra, Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä, te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelien kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Jumalan armoa ja rauhaa Jeesuksessa Kristuksessa, rakkaat sisaret ja veljet. Kunnia Jumalalle korkeuksissa ja rauha maassa ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Tänä jouluaattona me valmistaudumme juhlaan, jota vietetään Jumalan kunniaksi. Siitä tuo lause meitä muistuttaa. Siihen se meitä innostaa ja rohkaisee. Mielessämme me voimme käydä paimenten kanssa Betlehemiin, etsiytyä siellä hämärään eläinsuojaan ja katsoa tuota joulun ihmettä. Lasta, joka on kapaloitu ensimmäiseen vuoteeseensa, joka on seimi eläinten syöttökaupalla. Olemme kuulleet, uskon näin, ainakin monet meistä, tämän saman joulukertomuksen jo useampaan kertaan. Ja vaikka emme olisi ikinä edes käyneet tuolla Betlehemissä, niin silti tuo Betlehem kuulostaa meidän korvissamme jotenkin tavattoman tutulta paikalta, eikö niin? Vähän niin kuin lapsuuden mummolalta tai nuoruuden kotikylältä, joltakin sellaiselta tosi tutulta ja turvalliselta. Ja Betlehemi on meille tuttu myös Raamatussa monesta kohdasta. Raamatun mukaan Betlehemissä syntyi se kaunis Raakkel, johon Jaakob rakastui ensi silmäyksellä, nähdessä hänet kaivolla. Tuolla Betlehemissä Raakkel synnytti poikansa Benjaminin, mutta hän oli se kaunis Raakkel. Ja siellä syntyi Benjamin. Siellä oli myös Daavidin, sen paimenpojan kotipaikka. Sen paimenpojan, joka ainakin monet pienet pojat muistaa siitä sankariteosta, että hän kaatoi sen Goliat-jättiläisen pelkästään lingon ja kiven avulla, vaikka Goliat oli varustautunut aikansa parhailla panssareilla. Tuosta me voimme Betlehemin muistaa, mutta nyt me riennämme sinne ihmettelemään jotakin vieläkin ihmeellisempää kuin nuo Raakkelin synnytyspaikka ja Daavidin kotipaikka. Nyt siellä makaa seimessä lupausten lapsi, jonka päällä lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, neuvon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Jotakin aivan ihmeellistä, jotakin aivan käsittämätöntä. Siellä lepää lupausten lapsi, joka ei tuomitse silmän näöltä,
eikä jaa oikeutta korvan kuulolla, vaan jakaa oikein oikeutta maan nöyrillä. Se, mitä ihmiskunta on itkenyt, syntiä ja vääryyttä, aivan sieltä alkuhämärästä, ensimmäisestä lankemuksesta asti, siihen tulisi nyt apu ja helpotus. Syntyisi vaimon siemen puhtaasta neitsyöstä, joka polkisi rikki käärmeen pään. Joulu julistaa lupausten täyttymystä. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra tuolla Daavidin kaupungissa Betlehemissä. Vapahtaja on syntynyt meille ja siitä mekin saamme iloita. Mutta millaiselta hän näyttää? Ehkä pieneltä ryppyiseltä, niin kuin monet muutkin vauvat. Varmasti heikolta ja haavoittuvalta, niin kuin kaikki vastasyntyneet. Äitinsä lämpöä tarvitsevalta. Ja kasvatusisä Joosefin suojeluksesta riippuvaiselta, niin kuin me näemme sitten myöhemmin, kun heidän pitää paeta sinne Egyptiin sitä Herodeksen julmuutta. Näemme tämän haavoittuvaisuuden. Lupaukset täyttyvät, mutta edelleen vielä on odotuksen aika. Jouluaatto ja joulu kertoo siitä, että vielä odotetaan. Kaikki on idullaan. Mutta uuden elämän ihme on jo totta. Saamme nähdä sen omin silmin, mutta silti me olemme edelleen uskon varassa. Kun opiskelin teologiaa, niin minulla oli sellainen lahja, että professorini oli uskova kristitty professori ja hän hyvin syvällisesti tutki Raamattua. Ja hän sanoi, että eräs kristittyjen tärkein läksy sitä, että me mene harhaan, on kahdessa sanaparissa. Jo nyt, mutta ei vielä. Jo nyt me kuullaan siis enkelien ilosanoma. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja. Mutta jouluna me ymmärrämme, että vapahtajan työ on vielä edessäpäin tuossa vaiheessa. Edessäpäin on vielä risti, siellä tapahtuva sovitus ja sitten ylösnousemus, joka lopullisesti sitten murtaa pahan vallan. Nämä asiat ovat edessäpäin, mutta jo nyt tuossa pienessä Jeesus-lapsessa on lupausten täyttymys. Ja tässä on jotakin hyvin tärkeää meille kristityille, jotka elämme tässä ajassa. Mekin elämme monessa suhteessa tässä samassa jännitekentässä jo nyt, mutta ei vielä. Jo nyt meillä on hyvä uutinen Jeesuksesta, vieläkin enemmän kuin pelkässä jouluevankeliumissa. Meillä on myös hyvä uutinen ristillä tapahtuneesta sovituksesta ja ylösnousemuksesta. Mutta vielä me emme näe taistelun lopullisesti tauonneen. Me näemme tuon taistelun vielä jatkuvan omassa sydämessämme, niin kuin me näemme ympäröivässä maailmassakin. Jo nyt kaikki synti on sovitettu, meillä on täysi lunastus Kristuksessa, mutta me näemme vielä, että me olemme taistelevassa seurakunnassa ja ristinalaisessa seurakunnassa sillä lailla, että me kannamme Kristuksen ristiä myös kärsimysten osallisuutena. Jo nyt monet saavat vastaanottaa kristillisissä seurakunnissa rauhan sydämeensä seimen lapsen äärelle. Jo nyt se on totta, mutta silti me jatkamme vielä rukoustamme, että koittaisi aika, ettei kukaan enää tuomitse silmän näöltä eikä jaa korvan kuulolta, vaan oikeus toteutuisi maan nöyrille. Jo nyt meillä on hyvä uutinen, mutta yhä vielä me kuljemme uskossa, emme vielä kokonaan näkemisessä. Uskon, että juuri näiden asioiden, tämän jännitekentän takia, ihmiset rakastavat joulun sanomaa. Se on täynnä toivoa. Ja muutos alkaa aivan pienestä. Ja niin oikean muutoksen tuleekin alkaa aivan pienestä ja vaatimattomasta, joka on aluksi hauraan ja haavoittuvan näköistä. Älkää pitääkö halpana pienten alkujen päivää, sanotaan Raamatussa. Meidän uskommekin on aluksi kuin pieni vauva,
ja sitä kutsutaan hoitamaan ja vaalimaan. Ja rippikoulussa ainakin ennen opetettiin, että uskon elämän hoitamisessa on 4 pöydän jalkaa. Rukous, Raamatun lukeminen, seurakuntayhteys ja ehtoollisella käyminen. Sitä pientä uskon liekkiä tulee hoitaa, sitä pientä vauvaa pitää kasvattaa ja varjella, jotta se kasvaisi kerran täyteen mittaansa. Aluksi tuo kaikki näyttää niin pieneltä ja vaatimattomalta, että tämän maailman mahtavien on helppo sulkea ovet, niin kuin majatalon isännät sulki ovet suojaa etsivien Joosefin ja Marian edestä. Ja kuitenkin Jeesus on halunnut syntyä Jumalan aivoituksesta tähän maailmaan juuri tällä tavalla. Hän on päättänyt tulla tätä tietä, alatietä, ja hän on tehnyt sen sinun ja minun takiani, meidän takiamme. Hän haluaa tulla sellaisiin olosuhteisiin, jotka meitä puhuttelee. Ja hän haluaa tulla sinne, missä hänelle avataan sijaa. Se ei haittaa, vaikka siellä on likasta ja vaatimatonta, niin kuin eläinsuojassa. Hänelle riittää, että ovi on auki hänen tuloaan varten. Ja tässä on se hyvä sanoma sinulle ja minulle. Kun mietin, että onko joulusiivous tullut tehtyä kodissa ja sydämessä tarpeeksi hyvin. Voiko Jeesus nyt tulla? Hän haluaa tulla, vaikka se olisi jäänyt kesken. Vaikka jouluvalmistelut olisi tänä vuonna kokonaan unohtunut. Mutta Jeesukselle se ei ole este, jos me suostumme siihen, että hän saa tulla. Hän on valmis tulemaan sinun kotisi, minun kotiini, sinun sydämeesi ja minun sydämeesi. Hän ei väisty sitä vaatimatonta eläinsuojaa. Hän ei nyrpistele. Hyvä sanoma on siinä, että Jeesus ei nyrpistele tullessaan. Hän ei aseta sellaisia ehtoja, että mihin nyt hänen arvolleen sopii tulla. Siellä missä on lepattava kynttilän liekki ja särjetty ruoho, sinne Jeesus haluaa tulla. Ei se Betlehemissä ollut eläinsuoja ollut mikään itsessään loistava paikka, vaan pikemminkin päinvastoin. Jeesus ei syntynyt mihinkään hienoon ja jaloon paikkaan, eikä siitä Betlehemin syntymäpaikasta tullut pyhää ja kaunista edes sen takia, että kerrotaan, että itse Konstantinus Suuri rakensi niille sijoille kerran yhden maailman vanhimman kirkon. Se taitaa olla vieläkin siellä, jos oikein ymmärrän. Mutta ei se, että joku maailman mahtava keisari teki sinne kirkon, ei se tehnyt siitä kaunista ja jaloa ja arvokasta, vaan se sen teki, että Jeesus sinne tuli. Sen takia Betlehem on meille edelleen lämmin, rakas sana, koska se muistuttaa meitä Jeesuksen syntymästä ihmiseksi, ihmiseksi tulemisen ihmeestä. Ja näin saa olla myös meidän sydämissämme. Itsessään minun ja sinun sydän ei ole mikään jalo, arvokas eikä puhdas paikka. Mutta jos Jeesus saa sinne tulla, niin Jeesus tuo sinne sen valon ja puhtauden. Joulun hyvä sanoma evankeliumien siinä, että Jeesus haluaa tulla hämärään ja jopa likaiseen. Hän oikeastaan on tullut sitä varten, että hän itse pesee ja hän puhdistaa. Hän auttaa ja hänellä on paljon armoa meitä kohtaan. Tällä tavalla Jeesus halusi tulla maailmaan nyrpistelemään. Sillä tavalla hän etsii tänäänkin ihmisten sydämiä ihan sillä samalla valolla, samalla lämmöllä, armolla ja parantavalla anteeksiantamuksella. Siitä sinä saat olla varma, kun kuulet tätä jouluevankeliumia. Kuulet kertomusta, miten Jeesus lapsi syntyy köyhiin oloihin ja hänen asetetaan sinne seimeen. Jeesus on itse se meidän joululahjamme, sinulle ja minulle. Ja tämä on hyvä sanoa Jumalan kunniaksi. Jumalan suuri kunnia kaikuu jouluna erityisen kauniina ja erityisen ainutlaatuisena juuri sen takia, että Jeesus tulee alas. Jumala astuu alas. Tällä tavalla toteutuu se Herran siunauksen sana. Kirkasta kasvosi, ole meille armollinen. Joulun ihmiseksi tulon ihmeessä
ja ristissä ylösnousemuksessa, Jeesuksen maanpäällisessä vaelluksessa, Jumala kirkastaa omat kasvonsa, jotka on rakastavat ja armolliset, hoitavat ja parantavat. Kaikesta huolimatta hän rakastaa sinua, itsensä tähden, hyvän sydämensä tähden. Ja hän on tullut juuri sinua varten. Tämä on Jumalan käden ojennus, johon me saamme turvallisesti tarttua. Naulan jäljet Jeesuksen käsissä todistaa, että se käsi ei meitä halua lyödä eikä satuttaa. Tähän uskoon me saamme nyt tunnustautua ja voimme tehdä sen apostolisen uskon tunnustuksen sanan. Minä uskon Jumalaan, Isän kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sinisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Saamme nyt käydä yhteiseen rukoukseen, joulun aaton esirukoukseen, ja sen jälkeen sitten laulamme virren 21, joka on enkeli taivaan, ja sen viimeisen säkeistön aikana voimme nousta seisomaan. Mutta ennen virttä Kipa kertoo vielä päivän kolehtikohteesta, mutta nyt käymme yhteiseen esirukoukseen. Jeesus meidän Herramme, tänään muistelemme ensimmäisen joulun ihmeellisiä tapahtumia. Muistamme ne lampaat, muistamme kedonpaimenet ja enkelit, jotka ilmestyy pimeälle yötaivaalle. Muistamme sen tähden, joka loisti pienen tallin yllä. Muistamme nuoren Marian, joka piti Jeesus sinua sylissäsi. Muistamme Joosefin ja Itämaan tietäjän. Ja tämä kaikki on meille kaunista ja ihmeellistä. Mutta sinun elämäsi ei ollut helppoa. Tämän äärellä me koemme kanssaveljeyttä, kun meidänkään elämämme ei aina ole helppoa, niin kuin ei sinunkaan elämäsi ollut. Siksi tuomme tänäänkin esirukouksessa eteesi yksinäiset ja sairaat. Rukoilemme köyhyydestä kärsivien, leskien, orpojen ja sodan keskellä elävien puolesta. Pyydämme joulun rauhaa sinne, missä tänäänkin uhkaavat, repivät riidat ja epäsopu. Hoida kotejamme ja perheitämme armollasi. Siunaamme isänmaatamme ja kansasi Israelia. Muistamme kristillistä lähetystyötä ja vainottua Kristuksen seurakuntaa. Pyydämme varjelusta valtioiden välisiltä sodilta ja levottomuuksilta, katovuosilta ja kulkutaudeilta. Siunaamme maamme viljelijöitä ja varjelijoita, ja samalla muistamme niitä Betlehemin kedonpaimenia. Muistamme ystävyystahojamme Inkerin kirkossa, Lukkaan pysäkki ry:tä ja Joonan luterilaista seurakuntaa, kristillistä koulua ja päiväkotia sekä ystävyystahojamme muissa herätysliikkeissä ja lähetysjärjestöissä. Rukoilemme myös lyhytaikaisessa lähetystyössä olevan Hilkan puolesta. Ole hänen lähellään tänä jouluna. Kiitos, että sinä kuulet myös hiljaiset rukouskuokaukset.
Kiitos Jeesus, että sinä kuulet ja sinä haluat auttaa. Jeesus Kristus, vapahtajamme, kiitos, että sinä olet todellinen tänäkin päivänä. Kiitos, että tahdot tulla koteihin ja sydämiin. Tuo sydämiimme oikea joulu. Tule luoksemme, vie perille taivaan koti. Kiitos, että kuulet meitä kalliin sovitustyösi tähden. Amen, amen. Me tuon teille terveisiä vähän erilaisesta joulusta, lämmöstä ja aivan vähän toisenlaisesta musiikin sykkeestä. Nimittäin ystävät Paula ja Lauri Heikkilä on ihan muutama pari viikkoa sitten lentäneet Ugandaan kuluun sinne aloittamaan lähetystyötä Sleyn piirissä. Ja jotenkin ihan hauskasti kertoi siitä, että kun he lähti matkaa ja niin kuin pakataan ihan, heistä tuli hieno kuvakin, monta matkalaukkua, kuule niin isoa, että olisi tämä pieni joululapsikin sinne mahtunut. Ne kuulkaa, ei, ne tulleet edes samaan osoitteeseen, ne laukut meni menojaan ja he sitten siellä lämmössä oli joulua odottelemassa, mutta nyt oli kuulemma vähitellään, kun ne tippuu jo paikalle ne laukutkin. Mutta tosiaan, mä oon aloittamassa siellä lähetystyötä ja jotenkin hirveän niin kuin, hienosti hyö kertoi siitä, että kun he oli ensimmäisiä päiviä kävelemässä siellä hietikolla ja sähköjä ei ollut saatu puhelimia asennettu, semmoista alkukankeutta. Sitten kun he käveli, niin sitten he niin kuin, tajuaa siellä, että hei, että nyt me eletään just sitä unelmaa, joka on ollut heidän koko niin kuin, elämänsä semmoinen lähetyskutsu, että nyt se on tässä, tänä jouluna. Ja nyt he siis aloittaa siellä pakolaisleireillä Etelä-Sudanissa ja Ugandassa siellä tehdä siellä kulussa lähetystyötä ja kertoo Jeesuksesta ja tietysti ekana opettelee sitä kieltä. Mutta tähän me nyt saadaan antaa meidän joulun kolehti. Siihen lähetystyöhön, jota tehdään siellä Paulan ja Laurin työn kautta Ugandassa ja Etelä-Sudanissa. Siunatkoon taivaan isä meidän lahjamme. Ja sitten tosiaan tuolta on MobilePay 47774, jos niinku joku haluaa sen kautta lahjoittaa, mutta vapaasta sydämestä ja ihan kaikella lailla. No niin, käydään lauluun. Enkä nyt taas. Mä suuren ilon ilmoitan,
Itse opettanut. Isä meidän, joka olet taivassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kun me rukoilimme tuossa, että anna meille meidän jokapäiväinen leipämme, niin itse asiassa leivästä tuo sana Betlehem meitä muistuttaa. Jos se käännetään, niin se voidaan kääntää sen Betlehem-sana leivän taloksi tai leivän kodiksi. Siellä meille syntyi elämän leipä meidän ravinnoksemme, jonka varassa turvissa voimme kulkea taivaan kotiin asti. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen, aamen, aamen. Ja päätämme tämän jouluhartauden tuohon virteen numero 30, jonka viimeisen säkeistön kohdalla saamme jälleen nousta sitten osoittamaan kunniaa seisoen. Taivaan Isä, siunatkoon joulusi, siunatkoon lähtemisesi ja tulemisesi. Palvelkaa Herraa ja toinen toistanne Pyhän Hengen voimassa iloinen. Aamen. Maa on niin kaunis.
Kiitos Jumalalle ja siunattua joulua kaikille.